pienestä koosta huolimatta, Rauma on iso urheilukaupunki. Itselle Rauman kotikaupunki ja vanha Rauman kaduilla tähänkin harrastukseen kipinä syttynyt. Kapteenina oleminen on luonnollisesti kunnia-asia ja iso asia itselle. Kauppis on itselle sen takia erityinen paikka pelata, kun näkee katsomossa perheenjäseniä, kavereita, ystäviä, tuttui ja puolituttui. Se on todella hieno tunne. Ja sen takia se on meidän kauppis.